semmoista se kuulkaa elämä tuppaa ole, että välillä on ylämäkiä ja välillä on alamäkiä. Ja tää on nyt eka viikko, kun ollaan oikeesti jouduttu uimaan vähän synkemmissä vesissä nimenomaan ton polven takia. Mut se mikä on siistiä, niin mun ei tarvi yksin elää tätä, vaan te ootte koko matkan mukana. Se on aivan todella siisti juttu. Vaikka on vaikeampia päiviä, niin mä pystyn ne kaikki jakamaan teidän kanssa. Se antaa kyllä pirusti voimaa. Kiitos teille siitä. Nyt tosiaan viikon viimeinen rypistys menossa ja 8 kilsaa tässä on jo puoteltu menemään, eli ei jos pitkästi enää. Ja pieniä tuntemuksia tuossa polvessa, mutta ei mitään semmoista ylitse pääsemätöntä, että kyllä mä tästä puottelen nämä pari viimeistä kilsaa kotia ja sitten on taputeltu tämän viikon reenit. Toki vielä lähdetään yöksi töihin, että viikko ei oo piru vielä lähelläkään taputeltua mun osalta vielä. Ensi viikko, siitä tulee jotain erilaista. Totta kai juostaan, mutta sen lisäksi niin no ehkä mä tässä ala kaikkeen aukaseen. Senhän te näette sitten ensi viikolla, eli tilaa kanavani viikon päästä YouTubelle. Sulle ilmoittelee, että nyt se olisi katsottavissa taas. Seuraava viikko. Jatketaan silloin.